Terve pitkästä aikaa. Nyt ollaan taas tallissa. Tässä on mennyt semmonen kuukausi, kun on viimeksi ollut täällä. Ja oikeastaan mitään muuta en ole tehnyt tässä kuin siivonut vaan. Ja tavallaan ne edellisen jakson systeemit, mitä tähän oli jäänyt, niin on nyt siivottu pois. Mutta tässä jaksossa oli tosiaan tarkoitus nyt vähän lisää alkaa katselemaan Audiata, mitä sen kanssa saataisiin aikaiseksi. Ja kävin hakkeen Serkulta puristuspainomittarin ja ajattelin mitata nyt puristuspaineet sylintereistä kaikista. Ihan varmuuden vuoksi vaan, että katsotaan, että kaikki on niin sanotusti kunnossa tuolla sylintereiden puolella. Ja sitten kävin tuolla varastolla ja löysin pari vanhaa Golfin siis nyt kolmosgolfin jarrutehosta ja siinä näyttää olevan tuo jako tavallaan, millä se tulee kiinni tuohon, niin samanlainen mitä tuossa on. Ainoa, että tuossa on pyöreä semmonen kuula tavallaan päässä, mikä tulee jarrupolkimeen kiinni, ja taas tässä Audissa on semmonen haarukka, mikä ruuvataan kiinni. Mutta jos se haarukka olisi tiettyä kierrettä, eli periaatteessa pystyisi tuohon tankoon tekemään kierteen ja sen sitten ruuaamaan siihen, niin me päästäisiin sillä systeemillä siitä tehosta ja ongelmasta nyt sitten eroon. Mutta ei siinä, minä olen vähän käynyt tässä tekemässä osia käyn tekemässä sen letkun, mikä tulee tuohon tehostajan kiinni. Mutta ei siinä sen kummempaa ja katsotaan nyt mitä saadaan tehtyä ja mitä saadaan aikaiseksi. Mutta ei siinä, lähdetään katsomaan. Jäi tuossa tosiaan sanomatta alkuosuudessa, että jos jollakin siellä katsojapäästä löytyy Koupen puskuri, eli tähän S2 sopiva etupuskuri, niin olisi ihan kiva. Ja sitten jos vielä on mahdollisesti myymässä sitä, niin olisi vielä kivempi. Eli tuo minun puskuri on sen verran huonossa kunnossa, että minä en jaksaisi sitä alkaa korjailemaan. Sitten mulla puuttuu siitä nuo etusäleikön ossuet, eli se keskimmäinen säleikkö. Vaikka sekin, jos joltakin löytyy, niin sekin olisi jo plussaa. Sitten minä ehkä alkaisin korjaamaankin tuota puskuria. Mutta minä yritän nyt mettästää tuohon uuden puskurin. Jos siellä tosiaan jollakin siellä päässä on, niin ottakaa yhteyttä. Kanavan tiedosta löytyy sähköposti, johon pystyy olemaan yhteyksissä. Tai sitten vaikka kommentoipii, niin katsotaan sen kautta. Jatketaan sitten keskustelua. Mutta minä kävin tuossa hakemassa ne RS2 puskurit, mitkä tähän kuulu mukaan. Niin toinen oli jäänyt tosiaan tuon pyöräkoneen kauha alle lumia työntäessä ja se on ihan palasina, sitä ei vaikuta, että se alkaa korjaamaan. Ja toinen on sitten semmonen sinne päin puskuri, joka ei ole mikään kauhean hyvä ja se ei sovi ja minusta se ei ole syvän näköidenkään. Se on semmoinen vähän semmoinen kulumikkaampi, mitä se RS2 puskuri on olemassa. Mutta ja sitten tosiaan mulla on ratti, minkä minä ostin, katsotaanpa se. Minä tuossa hommasin RS6 2000 vuosimallin ratiin. Kiitos vaan sinne kankaan päähän, joka mulle sen lähetteli. Ja toki siitä nyt maksettiinkin rahaa, mutta ihan sillä suht edullisesti tai suht siihen sopivaan hintaan sain tuon kuitenkin. Se maksoi 100 € kaiken kaikkiaan päkeeneen rattineen tuo. Mutta mikä ongelma tässä tulee nyt on se, että tämä viiksihärdelli, niin sehän ei nyt palauta tuota vilkunviikseä. Ja tähän voisi tehdä semmoisen, että ostaa sen erillisen airbagin kehän tähän ja mudailee sen siihen, että se alkaa palauttelemaan sitten tuota vilkkuhommaakin. Mutta mitä minä kattelin, niin oliko 96-2000 vuosimallin A4 on kohtuu samannäköinen tämä viiksihärdelli. Niin jos sillä jollakin katsojapäässä on joku Anvolen purkuauto tyyliin, mitä minä just sanoin tuossa vuosimallia, niin, ja siinä on vielä ajotietokone, niin mä olisin tosi kiinnostunut siitä. Ja sitten sillä vielä, että mä saisin kaikki ne liittimet mukaan, mitkä tulee, ja niissä olisi johtoja jonkun verran jäljellä, että pystyisi tinailemaan nämä johot, eli siirtämään siihen sen systeemin. Ja siinä pitäisi tosiaan olla mukana se kehä tässä, se airbagin kehä siinä systeemissä mukana. Ja sitten jos jollakin on, tosiaan tämäkin me tarvitsen uuden, ilmeisesti Cabriossa on sitten taas semmoinen ratin ympärysmuovi, mikä käy siihen systeemiin. Niin olisin siitäkin
todella kiinnostunut. Mutta ei siinä, tässä nyt oli oikeastaan niitä tarpeita, mitä meikäläisellä on, ja jos siellä tosiaan siellä kastoja päässä jollakin on, niin olkaapa yhteyksissä. Tosiaan mulla on tuossa nyt pari noita kolmoskoppasen golfin tehostajia. Tuosta toisesta puuttuu tuolta keskeltä semmonen vahtumuovisysteemi, ja se on tuossa pöydällä, mutta me epäilen, että joka tapauksessa tämän puolin tehostaja on ehkä paremmassa kunnossa kuin tuo, tai no, en tiedä, mutta jompikumpi nuista, jos se kävisi tuonne, ja jos tähän tankoon, ja tämä on tarpeeksi pitkä, niin saisi tehtyä kierteet, mietin, että kuinka kovaa metallia tuo on olemassa, mutta jos nyt vaan on semmoista, että siihen pystyy sen kierteen tekemään, ja se on sen kokosta, että se haarukka tavallaan, mikä tulee tuonne Audin polkimeen kiinni, niin jos siinä on semmoinen kierre, että sen pystyisi sovittelemaan tuohon, niin olisi tarkoitus tehdä sillä systeemillä tämä. Tämä vaikuttaa olevan minun mielestä samalla jaolla tuo, koska tuo on 4 ja tuollakin on, näkeekö tästä, sielläkin on 4 pulttia, mihin se tulee kiinni. Mutta me nyt otan kuitenkin tuon tuosta pois ja katselen, että jos me saisin tuommoisella tehostajalla sen tehtyä tuon jarrustehostuksen tuohon, mutta sen näkee sitten. Ja tämän letkun kävin tekemässä tuolla paikallisessa hydraulipajassa. Eli tämä oli se letkuhärdeli, missä oli nämä paluupuolen hydrauliikat ohjaustehostukseen ja jarrutehostukseen. Me tein nyt vaan tämmöisen yhden letkun, koska me ajattelin nyt päästä pois tuosta hydraulisesta jarrutehostuksesta kokonaan, niin silloin me ei tarvittaisi mitään muuta kuin tämä yksi letku vaan. Ja tämä T-haarasysteemi jäisi pois sitten siinä vaiheessa. Sitten mä oon vähän tässä pessy näitä kamppeita, jarrunestesäiliö tai eikö hydraulinestesäiliö on ollut aika kauheassa kunnossa, niin se on nyt puhistettu ja tuo on puhistettu. Vielä pitäisi hommata tuonne taakse muovi, mihinkä tuo tulee kiinni. Tästä tosiaan oli rikki tuo jakopään suojasysteemi muovi, niin se pitäisi hommata, että saisi tuon suojattua tuo jakopään remminkin. Ja sitten meillä oli täällä tämmönen Bilteman puristuspainemittari ja tällä olisi nyt tarkoitus mittailla paineet tuolta sylinteristä ensiksi ennen kuin aletaan mitään muuta tässä hommailemaan. Mutta ei siinä, mielellähän katselemaan minkälainen homma tämä on, pannaan GoPro tuohon viereen kuvaamaan ja katsotaan sitten jossakin vaiheessa, että minkälainen systeemi se sitten oikeasti on. En ole itse ennen käyttänyt tuommoista, mutta eikä tuo nyt niin ihmeellinen systeemi ole. Tämä oli hyvin yksinkertainen operaatio. Mä otin vaan kaikki tulpat pois ja panin vuorotelle aina per sylinteri tuon. Vähän varmaan riippui siitä, että kuinka lujaan tämän motukan sai tuonne tulpareikään kierrettyä tai kuinka lujaan sen kiersi. Mutta kaikki tuli siihen 13 luokkaan. Osa oli vähän yli 13. Tietenkin vähän riippui siitä, että kuinka monta kertaa konetta pyöritti, mutta minä laskin se, että se 10 kertaa kävi suunnilleen tuossa tavallaan sylinteri yläkohdassa, niin siinä mielessä ollaan turvallisella vesillä, että kaikissa sylintereissä on kuitenkin painetta ihan suunnilleen saman verran. Ei hirveitä eroja ole. Ja se, että olisiko pitänyt mitata, jos olisi halunnut niin ihan täysin tarkat, niin olisi varmaan pitänyt mitata vielä uudelleen nuo systeemit, mutta minä nyt tykkään, että se on kunnossa tuo sylintereiden osalta. Sitten seuraavaksi aletaan ottaa tuo jarrusylinterisysteemi pois ja katsomaan, että saadaanko me, tai jarrusylinterikö tuo, no pääsylinterihän tuo on, mutta se pois aletaan katsoa, että minkä näköinen systeemi siellä on tuo tehostushomma on, tai se tankosysteemi ja haarukka, niin saadaanko me nuista tehtyä siihen tehostaja.
voin sanoa, että Saksan insinööri on keksinyt oikein hienon tavan kiinnittää tämän tänne. Ne mutterit on täällä välissä. Minä yhden sain pois. Mietin, että lähteekö tämä koko systeemi, missä tuo on taas tämä tehostaja jarru pääsylinterisysteemi, että lähteekö se nyt taas tuolta toisesta päästä pois, mutta toisaalta, jos minä saan tuon irti, niin minä en varmasti saa kiinni kyllä noita uusia pultteja, mitkä tuossa on, että täytyy vissiin mennä vielä kattoon tuolta toiselta puolelta, että saapiiko sen sieltä. Minä en haluaisi käyttää koko poljin hässäkkää irti, koska se vähän vaikuttaa siltä, että tuolta puolelta kun katsoo, että se pitäisi tuo koko poljin hässäkkä ottaa pois, että se lähtisi irti tuo systeemi. Tällä puolella nyt ei ole oikein mitään semmoista, tuolla se näkyy, tää ei oikein kameraan saa. Mutta täytyy nyt kokeilla tältä puolelta vielä ottaa pois tai tutkia, että lähteekö tuo koko kiinnityshärreli tuolta pois vai mikä tämän kanssa on sitten niin se ratkaisu. Vihdoin ja viimein sain irti, siinä oli vielä semmonen joku palautusjousi tai vastaava tuolla, mikä oli tuohon kiinni, niin se ei tahtonut lähteä tuolta, mutta se oli 3 pultilla kiinni tuolla toiselta puolelta, eli sieltä puolelta sai mutterit irti, niin sen sai pois. Mie en nyt tiedä, että onko tämä samankokoisella jaolla tämä systeemi. Pitää nyt purkaa tuosta ossiin, ja minusta tämä oli pikkusen, se on pikkusen pitempi tuo, mitä näissä on, eli tuosta tuonne päähän on se 20, niin täytyy katsoa, että mulla on tässä yksi pultti, tämä ei ole 8.8, mutta mietin, että kestääkö se, luuliskai sen kestävän, jos poikki ja jatkaisi tuon, mutta täytyy nyt ensiksi katsoa, että sopiiko tuo jako edes tuohon ja mitä sen kanssa nyt alkaisi tekemään. Jos se ei sovi, niin sitten pitää tätä varmaan pikkusen muokata, että toivottavasti nyt ainakin jotkut reijät siitä saisi, niin ei tarvitse alkaa tekemään kokonaan uudestaan kiinnityssysteemiä. Mutta ei siinä, minä nyt puran tuon ensiksi ossia ja katon sitten, mallailen vähän noita, että kuinka ne passaa tuon kanssa. Ja nyt kokkelimi laitoin tuon ja jouduin vähän sen tekemään pikkusia muutoksia. Ennen meni tavallaan, mitä on ne moottorikaapelit, mitkä meni, niin meni tuosta päältä. Ne piti laittaa tuonne alle. Me piti ottaa tästä yksi jarru putki irti. Samoin piti käyttää kytkimen putki irti. Eli se hydrauliikkaletku, mikä menee kytkimelle tuonne, niin se piti käyttää irti, että me sai sen menemään sen johon tuonne alle. Ja nyt se ottaa kiinni tuonne vielä noihin pultteihin, mitkä tulee tuosta, ja nuo on luultavasti semmoiset, että ne on hitsattu tuohon kiinni. En tiedä, minä nyt kokeilen vielä, jos ne lähtisi kiertämällä irti siitä, mutta tuskin ne lähtee. Pitää vaan vettää poikki sitten, ja ne on ollut tämän bensalinjan tuen pultit tuossa, mutta tuo bensalinjan systeemin voi vettää vaikka tuohon kiinni, sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Tai sitten se voi kääntää vaikka jopa toisin käsinkin, että jos tuntuu, että se on ihan vaikka tuonne puolelle kokonaan, että panee tuon tuen tuonne alapuolelle ja kääntää sen tuonne, mutta se nyt ei ole ongelma. Tässä oli joku toinenkin tuki vielä tuossa, minä en nyt muista, mitä varten se oli. Siinä on ollut tämmönenkin tuki kiinni tuossa. Minä en nyt muista, että mitä varten tämä on ollut tuossa, mutta tuskin tätä nyt tarvitsee, koska tämä on ollut johtoa varten, että se johto on ollut mennyt tuosta noin melko varmasti. Niin tämä pitää ottaa pois. Ja pitää nyt yrittää saada se johto tuolta menemään jotenkin ehkä järkevämmin vielä, mutta se on sitten sen ajan murhe se. Mutta joka tapauksessa me otan nyt pois tuon ja katsotaan minkä näköinen paketti sitten loppujen lopuksi tuli sitten. Minä siirsin nyt sen vanhan, eli alkuperäisen pääsylinterin siirsin tähän tehostajamotiukkaan ja tämän adapteripalikan, eli se kävi ihan täysin tuohon. Se on samalla jaolla kuin mikä oli tuo tehostaja, niin sinänsä ihan ok homma.
Tietenkin tässä voisi tehdä sillä lailla, että jos haluaisi tätä tehostajaa saada pikkusen kauemmaksi, tavallaan, jos se nyt ei mahu, niin mulla on varaa tässä nyt sen tuon verran, eli suunnilleen, olisiko 8 milliä tai 5 milliä siirtää sitä tavallaan kauemmaksi tuota tehostajaa ja tämän kanssa pelata sillä lailla, että tehdään tästä nyt vaikka 5 milliä sitten pitempi, että se mahtuu tuonne varmasti. Jos nyt puhutaan sitä kestävyydestä, niin mitä tämän kumin takana on tuossa. Eli ei tuokaan mikään niin kestävää ole. Ja eihän siihen tuu siis semmoista vääntölujuuttahan siinä ei hirveästi tarvitse olla, että se on vain siis tämmöistä liikettä, se pystysuuntaista liikettähän siinä vaan pelkästään tulee. Että mie väitän, että tämä on ihan tarpeeksi kestävä pultti siihen hommaan. Mitä mie tosiaan tehin, niin oli se, että mie siirsin tuon ekulle menevän johtohärdellin tuonne alapuolelle. Se meni ennen täältä päältä, kiersi. Ja siirsin sen tuonne tuotejuun tosiaan käyttää irti tuon sylinteriin, tuon kytkimen sylinterin tuo letku, niin jouduin sen käyttää irti. Tämä kytkinkin nyt ilmata, en tiedä miten se ilmataan tässä, ei ainakaan näkyy niin helppoa paikkaa. Mutta sitten toinen ongelma tulee olemaan melko varmasti tämä. Tämä on ohjaustehostimen letku ja sen pitäisi mennä tuonne paniopulttiin tuolla. Ja se tulee eteen. Luultavasti tätä pitää nyt sitten taittaa tuota johtoa jotenkin sillä lailla, että se menee tuon tehostajan ohi. Mutta tosiaan nuo pitää ottaa pois, että se menee tarpeeksi syvälle tuonne ja miettiä mahtuuko se menemään sittenkään. Ja luultavasti tuosta pitää ottaa pikkupala pois, että se mahtuu tuo tehostaja olemaan tuossa. Mutta muuten se näillä testauksilla niin se mahtuisi olemaan siellä ja siitä tulisi ihan jees systeemi. No niin, tämä jakso päätetään nyt tähän. Koitetaan tehdä vähän lyhempiä näistä jaksoista ja sitten vähän tiuhempaan tahtiin. No tosiaan tuli tuossa nyt varmaan semmoinen kuukauden tauko, että me täällä tallissa ollut ollenkaan. Niin. Mutta nyt pyritään siihen, että saataisiin tyyliin 1 video per viikko ulos, niin olisi ihan hyvä tahti. Minä varmaan kerkeän täällä tallissa olemaan muutenkin enäämpi. Mutta seuraavalla kerralla varmaan sitten jatketaan tuon tehostajan kimpussa. Mie sen varmaan kameroiden ulkopuolella kunnostelen. Mulla ei mene hirveästi aikaa nyt siihen kuvaamiseen ja systeemiin, koska tuo maalaushärdelli tuohon, niin se on ihan yksinkertainen operaatio. Ja varmaan puhistelen nuo systeemit ja sitten seuraavalla kerralla laitetaan katselemaan, hitsailemaan tuo pulttipaikalle ja sovittelemaan sitä paremmin tuonne autoon tehostajia. Tosi järkevää hommaahan tämä on, kun auto ei edes pidä lähde käyntiin kunnolla, mutta minä nyt halusin tehdä tämän systeemin ensiksi pois alta, että kun minä nyt joudun luultavasti laittamaan sitten tuohon jäähytysnesteet sisälle seuraavaksi ja jäähyttäjän eteen sun muut, niin nyt kun se on poissa siitä ja ylipäätään kaikkia ylimääräistä roipetta on poistusta eestä, niin se on helpompi tehdä tämä systeemi nyt. Mutta jos sieltä löytyy niitä osia, mitä minä tuossa alussa kaipailin, niin olkaa yhteyksissä. Olisin tosi kiitollinen siitä, että jos joltakin löytyy niitä, niin ei tarvitsisi alkaa itse hirveästi mettästelemään, että mistä niitä löytää. Mutta eipä siinä. Tämä oli tämä jakso tässä ja katsellaan taas sitten jonkun topin kuluttua. Morjens! No niin, komento takaisin. Hyvä sanotaan vielä hei hei. Mulla ei tosiaan käymättä se kustannusosio tästä loppuvaiheesta kokonaan läpi. Eli me ollaan edelleen siinä 68 ja 80. Minä ajattelin, että me ollaan käymään ne tavallaan, mitä tuohon autoon on sijoitettu rahaa, niin vasta siinä vaiheessa, kun ne putotaan tuohon autoon kiinni tai niitä lyödään tuonne koneeseen sisälle tai ylipäätään. Silloin kun ne on tuossa autossa kiinni, niin siinä vaiheessa vasta käydään läpi, että mitä mikäkin on maksanut. Minä olen kuitenkin laskenut tuossa, että mulla on semmoinen vähän reilu 300 € jo tuohon autoon osia ja kaikkea mahdollista systeemiä hommattuna, mutta ei siinä. 68 ja 80 ollaan edelleen. Nyt morjes.